No niin, siis Muveks tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa myös aiheena vähän tällainen hiensä aiheinen video taas vaihteeksi. Tosiaan maataloutta, nyt ei ole oikein maataloushommia, niin kuin näette vähän tätä säätä. Niin ei täällä kyllä oikein tuota maataloutta sille harrasteta, eikä oikein lumenaurauksitakaan. Mutta hiensä. Sen akkuja voisi ladata, eli me ollaan nyt latailtu kummankin traktorin akutaan Vensiksen Skodan. Ollaan niin kuin kaikkien vehkeiden akkuja kannattaa vähän tässä talvella latailla syystä, että talvella akkua kuluu paljon enemmän käytännössä. Niin kuin siis kylmäkin jo tekee sen. Ja muutenkin olisi hyvä niin kuin kerran kaksi vuodessa ladata akkuja. Ihan laturilla, ei siis auton laturilla, vaan ihan niin kuin kirjaimellisesti laturilla. Akut pysyy parempana, kun niitä välillä oikeasti niin kuin ladatahan. Ja silviisiin, niin nyt tehdään se hiaselle. Eli ei muuta kuin konepelti auki. Sitten. Konepelti auki ja tässä on kummakin akku tuossa. Joo, eli kun tässä on kaksi akkua, kummakin on Bossin akut, mä hain tämän akkulaturin, mä otin tähän jatkojohdolla virtaa. Täällä alkaa vähän kovempaa sataa, mutta se on hyvä, tää laturi on täällä niinku sateen suojassa. Mutta tosiaan, kun on kaksi akkua, ja että me ladataan kumpaakin yhtä aikaa, niin nämä on kytketty sillä lailla pareittain, niin kuin tostakin näkee maakaapelikin. Menee toisesta toiseen. Mutta tehdään sillä lailla, että se lataa kumpaakin. Laitetaan toisesta vaikka plussaan, vaikka tästä plussaan ja se toisessa maahan. Niin sitten se lataa niinku kumpaakin. Niin tehdään sillä lailla. Elikkä irtajohtoja tuonne lähemmäs. Näin. Tässä maadoitus. Tuolta. Ja muuten tärkeää, tämäkin on semmonen laturi, tällainen smart-laturi. Tässä voi 24 ja 12 volttia. Niin nyt mennään 12. Siellä on sulakekunnos. Se on automaatilla, voi toki myös manuaalilla. Toi nopeus saa olla minimillä. Se on parempia kuille kuitenkin. Ja sitten tosta saisi päälle ja sille. Ja sitten nyt laitetaan tosiaan tää plussa. Tänne plussaha. Johonkin mihinkä se nyt saadaan hyvin sinne. Vaikka siihen. Kytketähän. Se on pois päältä sitä paitti. Kytketähän se. Noin, siellä on virta kytketty. 12 automaatti minimi päälle. Ja katsotaan, nyt tässä on toi valo, että on virrassa ja lataa. Ja sitten kun on ok, niin se palaa niinku kaksi vihriää. Ja näin, se lataa nyt kumpaakin akkua siinä kuinka voi sanoa. Pareittain vai mitä tuo nyt on. Koitan tähän laittaa teille vähän jouluisempaa tunnelmaa tähän videoon. Täällä ei nyt oikein joulua saa. Sitä ei oikein helposti saa. Toivottavasti teille painu lunta, niin Lapissa on mukavasti. Mäkin toivoisin, että mä Lapissa olisin, mutta joulu vietetään aina kotosalla. Se on vaan semmonen tapa ja perinne, mutta kiva olisi, kun olisi lunta. Ja myöskin muuten videosta vielä sen verran, että mullahan on tarkoitus tehdä totta kai lumenaurausvideo, kun olisi lunta. Ja sitten metsävideoita, kun olisi niin kuin silleen, että pellot kantaisi oikeasti kunnolla. Että tuolla voisi vähän metsävideo olisi tulossa, pellon reunojen siivousta pitäisi tehdä. Mutta sitä sitten myöhemmin, jos ei tänä vuonna, niin sitten toisena vuonna. Toivotan teille oikein hyvät joulut ja ehkä jopa uudet vuodet jo näin etukäteen. Mutta voi olla, että vielä tulee videota ennen uutta vuottakin, mutta katsotaan.